Kolme. Niin, tämä ei ole varsinaisesti kysymys, mutta tämä on kommentti, niin kuin puhuttiin tuosta torista ja tuosta kivetyksestä. Niin siitä käytetään yleisesti merirastavuuden nimitystä itkumuuri. Ja jos tämä terveyskeskus, mihin oli tarkoitus aikoinaan suunnitella, niin tuota, no, alkoholistien tuota, asuntolaa, sitä itkumuuria jatkaa vielä paljon paljon. Se on aika hyvännäköinen tapaus, kun tuossa on tosissaan on nuorisotaloa, lastentarhaa, koulua, kaikenlaista tuota. En tiedä kenen idea sekin oli, että tuota, no niin, siihen terveyskeskus lakkautettiin ja tehdään, se laitetaan siihen alkoholistien parantolaan. Se on kauhean paikka. Täällä on muutenkin ihan riittävästi näitä parannettavia. Siis se oli kyllä alueen kannalta valitettava tämä terveyskeskuksen lakkauttaminen. Mä itse silloin, kun mä olen asunut tuossa Harustiellä silloin opiskeluaikana 97 vuodesta asti mä oon asunut Vuosaaressa. Ja mä oon ihan viihtynyt tämän. Meillä oli tosi hyvä terveysasema, lapset oli pieniä ja muuta, aivan lähellä, pienet, niin kuin sopiankuiset tilat siinä. Ja miksi se piti mennä lakkauttamaan? Nyt kaikki on tuo samassa sumpussa, Alpatossa. Niin, ja sitten siinä on vielä alkoholista listatkin. Mutta se, että siellä ei lääkäriin pääse ja muuta. Joo, tämä on hyvä, koska nyt mä voisin heittää tähän semmoisen jutun, että tiedättekö mitä minä tekisin? Minä yksityistäisin terveyskeskuksen. Minä en. Tiedätkö minkä takia mä yksityistäisin? Niin. Mä yksityistäisin terveyskeskuksen ihan sen takia, että joka ikinen, joka on koettanut soittaa terveyskeskukseen ja koettanut soittaa terveyskeskukseen ja koettanut soittaa vielä kerran terveyskeskukseen, niin on varmasti nähnyt se, että eihän siellä toimi edes ajanvaraus. Se, että sitten kun lääkärille saa ajan, niin sitten se toimii. Mutta ihan oikeasti. Mä voin, jos mä menen työterveyslääkärille, niin mä avaan iPadilla sovelluksen, sitten niin. Mä klikkaan, että tässä on niinku ajat, ja tässä mä varaan itselleen ajat. Milloin sä oot viimeksi käynyt terveysasemassa? Mä kävin muistaakseni viime kesänä silloin, kun mulla ajos jalka. Niin. Ja olihan se ihan hirveä. Joo, sitten niin. Mä oon vienyt poikaa sinne, että niin. Se, siis nykyään se menee sillä tavalla, että niinku mun pitää katsoa webistä, että mikä on mun katuosoite. Niin. Sitten mun pitää katsoa, tota, että mihin sen katuosoitteen perusteella, mihin kellonaikaan niin, on soitettu, 10.12. Tähän nyt sen verran vielä mä sanoisin, että nimittäin kyllähän se totta on tätä meidän terveyskeskus, mikä yksi ainoa, niin kun lasketaan paljon täällä on ihmisiä, 38,000 ja pikkasen päälle, niin se on niin turvoksissa, niin tukkeet, että tuota, sinne ei yksinkertaisesti normaali työväihminen saa istua koko päivän. Mutta mä ihmettelen, miksei tätä saada uudestaan liikenteeseen. Nyt kaikki kumettiin tuonne Kolumbukseen. Niin. Mites edustajat, oletteko innokkaita ajamaan sitä asiaa, että saataisiin tämä uudestaan tämä meriraastelun terveyskeskustoimintaa? Nyt se nimittäin pyörii nähdäkseni niin. joo puolitoiminnalla. No pääasia on, että niitä paikkoja, jos tuonne Vuosaareen saataisiin, jos sen oikeasti pääsisi siellä lääkäriin. Mulla on siitäläistä tilaa, että mä oon apurahatutkija Helsingin yliopistolla, mulla on työhuone siellä. Mulla ei vuosikausi ollut mitään työterveyshuoltoa, kun mä en oikeasti ole kuulemaan edes töissä. Vaikka mä oon pari kirjaa kirjoittanut ja nimikin on tutkijatohtori. Mutta mulla ei ole työterveyshuoltoa, sitäkin mä oon asioinut monta vuotta niin kuin tuolla, mä tiedän mitä sinne kuuluu. Kuinka vaikea sinne on päästä. Mä en usko silti, että yksityistämistä ei johtaisi mihinkään. Se, missä sitä on tehty, rahat menee jollekin tämmöiselle Adeco-nimiselle firmoille, ne kuljettaa ne veroparatiiseihin ja kaappaa niin kokonaisia kuntia tavallaan sitten siihen yksityistämishommaan ja alkaa ylihinnoittelemaan niitä palveluita. Mielestäni Helsingin ei siihen vipuun kannattaisi mennä. Mä jatkan vastaan, niin kun annetaan seuraavalle puheenvuoron, niin tiedätkö mikä ero on Helsingin kaupunginsairaalla ja Adecolla niin tuossa vanhainkotitoiminnassa? No en todella tiedä. No siinä on semmoinen ero, että Adecossa lähihoitajan ja toimitusjohtajan välillä on kaksi organisaatioturvasta. Niin. Arvaapas kuinka monta niitä on Helsingin kaupunginsairaalassa. Ne on muuten samankokoista organisaatio tapahtuvat. No mä en sitä määrää tiedä, mutta mä sanon, että kunhan sitäkin organisaatiota kehittämään, että sitä pitää mennä yksityistämään. Sitten vasta ollaan kerran yksityistetty, aina yksityistetty. Niin. Terveysjärjestelmä on meillä ollut vuosikymmenen ajan kansallinen ylpeä aihe. Se ei ole semmoinen, mitä kuka teistä on ylpeä siitä, miten hyvin terveyskeskusjärjestelmä Suomessa toimii tänä päivänä? Ei varmaan ylpeä järjestelmästä, mutta sitä huolimatta se, miten sitä on
mä just kirjoitin eilen blogin aiheesta. 2 vuotta tuli kansanterveyslaki. Sen mä olin kunnanlääkäri. Lääkäriin pääsi, vaan hammaslääkärikin siellä oli rahaa. Ja se, että se asia ei nyt tällä hetkellä toimi täällä näin, niin siellä kuka sitä, että se pitäisi kokonaan niin kuin yksityistää. Miksi? Se toimii monessa paikassa Suomessa. Kyllä. Nyt on vaan kysymys Helsingistä ja Luosaaresta. Etupäässä pääkaupungissa se toimii. Se yleisön mukaan. Kyllä terveyskeskusjärjestelmä toimii kyllä muualla Suomessa. Katsin käydä kyseessä. Te olette tyytyväisiä siihen, miten se toimii? Suurelta osalta Suomessa terveyskeskusjärjestelmä toimii. Ainoa on tämä lääkäripula, mikä taas johtuu lääkäriliitosta, kun ei anna näitä aloituspaikkoja tarpeeksi. Se nyt on olemassa ja se on siinä, että kun terveyskeskuksessa maksetaan huonoa liksaa, saa muualta parempaa. Niin sen takia sieltä puuttuu lääkäreitä, mutta kyllä se muuten toimii. Mä kommentoin tuohon sekä seuraava kommentti. Niin, mä tunnen henkilökohtaisesti Hakunilla vastuulääkäri. Ja hän, oli siellä, hän totesi, että hän ei ikinä enää mene sinne. Hän on mieluummin keikkalääkärinä ja saa muuten samaa palkkaa. Ja tämä johtui siitä, että julkisella sektorilla henkilöt, jotka tekevät siihen töitä, niin he ei pysty millään tavalla vaikuttamaan siihen, että miten he töitä tekevät. Et siellä muun muassa työvuorot on niinku sillä tavalla, että jos mä nyt joustan sulle, niin sitten pitää joustaa tolle. Ja mietin, että jos sulla on pieniä lapsia tai harrastuksia, niin kuin äideillä, jotka yleensä niin kuin sairaanhoitajia tai jopa nykyään yhä edelleenessä määrin lääkäriä, niin kyllä ihan oikeasti pitäisi pystyä työpaikalla sopimaan taas joustosta. Yksityisellä tämä toimii, julkisella ei. Ja tiedättekö, mikä on muuten yksityisen terveydenhuollon paras kilpailuetu? Se on kunnallinen työmarkkinasopimus. Missä kunnioista lähtisikö hoitajia käppäilemään? Sen takia, että ne eivät halunneet lähteä toimimaan uudella tavalla. Lääkäriin pääsee. Ja lääkäri, potilaat on tyytyväisiä siitä. Otetaan no, seuraava kysymys. Joo, mutta ihan kommenttina tuohon, että miksi ei toimi. On niitä hoitajia, jotka tekee myös yksityisellä puolella töitä ja julkisella puolella virka. Sehän toimii se yksityinen puoli sen takia, kun siellä maksetaan vain siltä ajalta, kun oikeasti niin tarvitsee työntekijää, kälkeenpöräisyyden. Ja sitten tästä Attento ja ne muut lääkärifirmat, niin kuinka monta kertaa on päivystyksessä sellainen tilanne, että siellä ei ole esimerkiksi yhtään lääkäriä, virkalääkäriä, joka pystyy esimerkiksi pakkohoitopäätöksen kirjoittamaan. Eli tässä tulisi lainsäädäntö muutettavaksi. Onko vasta tulossa? Eli tässä näin on eduskunnan. Eli kyllä parempi on, että koska terveyskeskuslääkärillä on valtuuksia esimerkiksi monesta reseptiä ja muista asioista, mitä ei yksi kyllä lääkäri ole. Vaikka se olisi tekemässä päivystystä esimerkiksi Marjan päivystystä. Ja sitten tuohon, että se joustot ei ole mikään se ratkaisu siihen, että meillä on julkisia palveluja, joita me tuotetaan sillä erittäin kustannustehokkaasti, että meillä on siellä ihmisiä töissä, ei ehkä riittävästi, johtuneeko siitä, että verovarallisten kannaan menemään näihin firmoihin, jotka viestää muualle, mutta se ei ole ratkaisu, että, se, että joustot mukaan veisi terveyskeskuksista lääkärit. Meillä on siis kustannustehokkaita työntekijöitä, sairaanhoitajat, opettajat, lastentarhanopettajat, kaikki julkiset palvelut. Ja se, että joustot siellä, joustot täällä, niin eikä se sitä palvelua kehitä, että sä, niin kuin, että totta kai siellä tehdään työvuorot, ja siellä, kun siellä on työvuorot, ja siellä siitä maksetaan pieni palkka, niin se on erittäin kustannustehokasta. Niin joustolla mä viittasin siihen, että, niin kuin, että työnantaja joustaa työntekijän suuntaan. Niin, eli toisin sanoen, kun työntekijällä on semmoinen tilanne, että hän tarvitsee, hän ei nyt tänään lauantaina pysty tulemaan, kun on häät. Tai joku muu vastaava. Niin, se on ihan eri systeemi, että silloin sä myyt omaa työaikaasi silloin, kun sinä haluat. Niin, mutta se, mä ymmärrän sen, että niin kun sovitaan työnantajan kanssa, että työtä tehdään 37,5 tuntia viikossa. Kyllä minä näen, että niin kun työntekijän täytyy pystyä vaikuttamaan siihen, että milloin sitä asiaa tehdään. Siinä on tietysti vähintään neuvotteluteitse. Ja mä en hyväksy sitä, että työnantaja ei tule millikään vastaan sitä. Sä tiedät, että ei ole millikään vastaan. Jos kolmessa vuorossa teholla on, niin siellä voi sitä. Joo, ja Ossi puolesta on myös se juttu, että minullakin on sellainen esimies, joka kyllä joustaa, mutta kun ei ole sijaisia. Ja työntekijät keskenään joustaa, että se muuttuu, kun ei saa sijaisia ottaa. Sitten tehdään pitkää päivää ja ollaan kohta sairauskulla itse. Tässä on kysymys. Mä vastasin tuohon, että julkisella sektorilla tämä perustuu siihen virkajärjestelmään ja yksityinen sektori tosiaan sä, että otetaan työntekijä silloin, kun sitä tarvitaan. Ja se on pikkusen eri systeemi ja kukaan ei varmaan kiistä sitä, etteikö julkisessa terveydenhuollossa olisi niin kuin kehittämisen paikkaa näiden toimintatapojen suhteen. Sitä on peräänkuulutettu pitkään. Mutta nyt kun höyhötetään koko ajan tähän yksityiseen, viedään nekin resurssit pois, mitkä olisi sitten kehittämässä julkista terveydenhuoltoa. Et mun mielestäni se on kyllä niin kuin
kaikista hölmöä juttu, mikä on, että viedään ne kaikki viimeisetkin resurssit sieltä julkista terveydenhuollosta pois, jolloin se jää vaan niille, joilla ei ole varaa mihinkään muuhun. Ja sitten Kelan kautta kierrätetään näille rikkaille rahaa vaan, että ne vie sen lopunkin rahan meiltä muilta. Joo, ja Helsingissä esimerkiksi, mä oon tullut 90 Helsingin kaupungin palvelukseen, sosiaali- ja terveyspuolella on organisaatiomuutoksia ollut 7 kertaa. Kuinka paljon semmoinen vie rahaa? Mä olisin taatusti kaikille kollegoille suonut vähän sen rahaa palkalle siinä, eikä niille korkeimmille sille organisaatiolle, jota pitää keventää, mutta ei sitten työntekijöiden kustannuksia. Tämä oli varmaan, saanko vastaan, tämä oli varmaan aika lailla mulle. Niin kerro sitten, että niin kategorista yksityistämistä kannustamassa siinä koko terveysjärjestelmä yksityiselle puolelle. Meidän pitäisi tehdä semmoinen tempu, mitä Espoo tekee. Että me pistetään, meidän pitäisi tehdä semmoinen tempu, että me noudattaa Espoon esimerkki. Vaihteeksi Helsinki noudattaa Espoon esimerkki. Että me itse asiassa pistettäisiin täällä pyörimään 2 kappaletta terveyskeskuksia yksityisen palvelun tuottajan toimittamana ja vertaillaan niitä 4 vuoden ajan siihen, että samanlaisiin terveyskeskuksiin, jotka tuottaa julkinen valta, ja sitten katsotaan, että 4 vuoden päästä, että miten näiden 2 vertailu terveyskeskuksen suhteen niin kuin tapahtui, että missä oli muun muassa asiakastyytyväisyys korkeampi, missä niin, oli palvelutuotanto kustannustehokkaampaa. Ja jos me yleisesti ottaen, niin mä kannatan sellaista menettelyä, että jos on olemassa sellaista yksityistä palveluntuotantoa, jossa oikeasti markkinat toimivat. Tämä oikeasti markkinat toimivat tarkoittaa sitä, että on useita palveluntuottajia ja oikeasti niin, ei tule sellaista monopoliasemaa. Niin siinä vaiheessa lähtökohtaisesti minä olen sitä mieltä, että tällainen palvelu pitää ostaa yksityistä palveluntuottajia. Ja tämä terveyskeskusjärjestelmä on isossa ongelmissa ennen kaikkea sen takia, että meillä lääkärit siirtyvät mielellään erikoissairaanhoitoon. Ja tämä on se suuri rakenteellinen ongelma. Meillä loman jälkeen on, mä en muista ihan tarkkaan, niin kuinka paljon se erikoissairaanhoidon niin lääkärien määrä on kasvanut. Mutta se on se, jota moninkertaista. Ongelma on se, että perusterveydenhuolto on sellainen paikka, että sinne ei ole lääkärimäärä kasvanut juuri ollenkaan. Eli, ja tämä erikoissairaanhoito on sellainen paikka, että se imee kaiken mahdollisen rahan, resurssin ja lääkärit. Et meidän pitäisi saada jollain tavalla tätä meidän perusterveydenhuoltoa, joka on pitkällä juoksulla kustannustehokkaampaa kuin se erikoissairaanhoito. Niin, siitä mä oon samaa. Niin se pitäisi saada niinku houkuttelevaksi. Ja mä esittäisin tässä semmoisen ajatuksen, että me voitaisiin ottaa itse isosta Britanniasta oppia. Mä oon itse asunut Englannissa ja Japanissa niin, vuosia. Ja Isossa-Britanniassa on sellainen paljon houkuttu järjestelmä kuin NHS. Ja tämä NHS, niin mä olin tavattoman yllättynyt siitä, että se itse asiassa toimii kohtuullisen hyvin. Se Britannian NHS, niin siellä on yksi asia, mitä mä haluaisin saada Suomeen sieltä. Ja se on se, että mä haluaisin saada terveyskeskuksiin omalääkärit. Eli sillä tavalla omalääkärit kullekin kansalaisille, että meillä on yksi lääkäri, joka valvoo sitä, että millä tavalla tämä sun terveys etenee. Ja sitten se pystyy, sit sillä on yleiskuva asiasta. Joo, yleisökysymyksenä. Olisiko tähän ratkaisu tähän lääkäriongelmaan, mitä nyt on tehty, niin tällä, että mitä tehtiin nyt, rakennetaan Myllypuroon isompi yksikkö, että mentäisiin yhä. Että olisi vain muutamia yksiköitä sen sijaan, että joka kaupungissa olisi oma. Esimerkkinä on mä olen itse Viikistä ja meillä on tuon Pihlaamäen kanssa, niin alun perin oli tarkoitus, että Viikissä olisi oma, mutta se on nyt yhdistetty Pihlaamäen kanssa ja mun mielestä se on toiminut ihan hyvin, vähän isompi, mutta rakennettaisiin vielä isompia yksiköitä, esimerkiksi Myllypuron tyylisiä, että täällä ei olisi välttämättä ollenkaan jotain niin. Terveysosaa. Myllypurosta on kuulunut viime aikoina hyvää, kyllä se täytyy sanoa. Vuosaaressa asuu 37 000 ihmistä melkein, kyllähän tämän kokoisella kaupungilla, mikä voisi olla itsenäinen kaupunki, keskustelun kaupungin, niin pitää olla oma terveyskeskus. Et sinänsä se on mun mielestä perustettu, että Vuosaaressa se on, mutta yksi julkiselle puolelle voisi olla enemmän keskus siinä, että tämmöisiä niin kuin erikoislääkäripalveluita myöskin tarjolla, että aina pitäisi lähettää sitten sairaalaan tutkittavaksi jotain. Että se olisi yksi keino, mutta tuolle
yksityistämiseen tielle en lähtisi. Jos haluaa niin huono esimerkki, niin voi mennä Ruotsiin katsomaan, vaikka lukee tämän päivän Helsingin Sanomista, miten siellä niin kuin, nämä veroparatiisisysteemit. Nyt Ruotsissa menee taloudellisesti hyvin, mutta aina ei välttämättä mene, ja sitten he on romuttanut koko tämän julkisen järjestelmän. Se on aika paha alkaa rakentamaan uudestaan, jos se on kerran tehty niin kuin matalaksi. Nyt sä nostit esiin hyvän kysymyksen, ja se on nimittäin se, että tämä veroparatiisi. Niin. Siinä on nimittäin semmoinen asia, että tänään Jutta Urpilainen esitti sellaista ajatusta, että palveluita ostettaisiin ainoastaan sellaisilta yrityksiltä, jotka eivät, niin kuin, jolla ei ole tätä niin, veroparatiisikytkentä. No, ongelma on se, että Ihalainen, mikä puolueen edustaja se olikaan? SDP. Niin. Ja se sitten välittömästi totesi, että niin kuin, ei tämä onnistu, kun tämä on lakia vastaan. Pitää paikkaansa. Lakia voidaan muuttaa. Hyvä. Koska tässä te saatte musta kaverin. Nimittäin hankintalaki ylipäätään julkisella sektorilla on ihan pienessä. Se hankintalain ansiosta. Sen takia meillä on muun muassa meidän tietojärjestelmät sellaisia, että niiden hankinnassa hintaratkaisu ei laatu. Mm. Tämä on koko niin kun, kansakuntaa niin kun, haittaava ja vaikeuttava ongelma. Se hankintalaki pitäisi pistää totaalisesti uusiksi sillä tavalla, että sillä voitaisiin ottaa laadullisia kriteereitä mukaan. Voisiko me ottaa tässä vaiheessa ottaa? Kyllä niissä valinnoissa voi painottaa. Otettaisiko me ihan tässä vaiheessa nyt ihan uusia yleisökymyksiä vähän eri aiheesta? Voisi pistää saman kaverin kanssa.